No, katajaisen kansan ehkä sitten vääjäämättömällä matkalla kohti sotaa tarvittiin vielä kuitenkin lisää sekasortoa. Nimittäin ensimmäinen maailmansota 1914-1918 riehui täällä taustalla koko ajan ja sen aiheuttama elintarvikepula ja elintarvikkeiden hintojen kohoaminen aiheuttivat lisää sekasortoa ja hätää. Työläisten asema heikkeni entisestään, kun Venäjän teettämät vallityöt loppuivat ja aiheutui suuri työttömyys. Vallityöt ja sotateollisuus olivat aiemmin työllistäneet suuren määrän suomalaisia. No nyt sitten vallityöläisiä käskettiin palaamaan kotiseudulleen ja vallityöläisten paluu kuitenkin aiheutti maaseutupaikkakunnilla vain lisää jännitteitä ja levottomuuksia. Suomi ei ensimmäisen maailmansodan aikaan ollut ruoan suhteen lainkaan omavarainen. Suuri osa leipäviljasta oli tuontitavaraa Venäjältä ja Ukrainasta. Elintarvikkeiden saanti alkoi vaikeutua, säännöstely kiristyi, alettiin kytätä ja jemmata. No, kaupunkien työläisiä raivostuttivat maaseudun isännät, jotka kätkivät ruokaa, mutta isännätkin pelkäsivät. He kätkivät viljaa, jotta oma perhe ja omat torpparit eivät kuolisi nälkään. Tämähän loi valtavan jännitteen kaupunkien nälkäisten työläisten ja maaseudun tuottajien välille. Viranomaisten takavarikot vain kiihdyttivät sitä hamstrausta ja mustaa pörssiä, huhuja liikkui ja vihaa lisääntyi ja hinnat nousivat ja jos sitä ruokaa sitten olikin, niin sitä ei ollut sitten varaa enää ostaa. Usein nykypäivänäkin köyhyydestä puhuttaessa niin musta tuntuu, että ihmiset ei ymmärrä lainkaan, mitä semmoinen jatkuva pelko omasta selviytymisestä ja jatkuva stressi ja hälytystila tekee ihmiselle. Et ei kyse ole sellaisesta niinku valittamisesta tai siitä, että no pysyt sä just hengissä, vaan se stressi aiheuttaa niinku elimistöllisiä muutoksia. Esimerkiksi nälän näkeminen on niinku biologinen kriisi. Se muuttaa ajattelua, tunteita ja käyttäytymistä ja on jatkuvaa taistele-pakene-olotilaa. Useimmilla se sitten rajoittaa hyvin voimakkaasti sitä, että miten ajattelee, miten toimii. Ja jos tätä ei ymmärretä niin kuin tänä päivänäkään mun mielestä kovin hyvin, niin mitenköhän sitä on sitten silloin ymmärretty ollenkaan? Turussa tilanne purkautui niin sanotuiksi voimellakoiksi. Kansanjoukko murtautui 9. päivä elokuuta Valion tiloihin ja takavarikoi voivarastot. Tieto Turun tapahtumista kulkeutui Helsinkiin kesken siellä riehuneita työttömyysmellakoita ja sitten myös Helsingissä kansanjoukko tunkeutui Valion varastoihin. Helsingin mellakkaviikko huipentui pörssitalon kahakkaan, joka siis tunnetaan yllättäen nimellä Pörssimellakka. Työmieslehti kirjoitti tästä jälkeenpäin 23. päivä elokuuta. Suomen kapitalistiluokka valmistautuu ase kädessä pitämään herruutensa alaisena alastomaksi riistämiään työläisjoukkoja, joilta porvariluokan rikollinen keinottelu uhkaa riistää viimeisenkin elämisen mahdollisuuden.
Pörssimellakassa kuitenkin vältyttiin ampumisista huolimatta kuolonuhreilta ja kaupunginvaltuusto vapautettiin 6 tunnin piirityksen jälkeen. Lähinnä työväestöstä koostuvan miliisin tukena oli toista sataa porvarillisten urheiluseurojen miestä. Vielä tällä kertaa miliisin tukena oli porvareita. Mutta yhä useammin tämä tilanne alkoi kääntyä semmoiseksi valtataisteluksi, jossa sosialistit ja porvarit syyttelivät toisiaan. Pörssimellakka oli kuitenkin vain tällainen yksi elokuun dramaattisista tapahtumista. Myös maaseudulla ammuttiin ihmisiä maataloustyöntekijöiden lakossa paljon ikävämmin seurauksin. Ypäjällä vallitöistä palannut Simo Saarikko joutui paikallisen poliisin ampumaksi. Siitä kahakasta tuli kuuluisa ja sen on sanottu olevan tällainen ensimmäinen enne sisällissodasta. Kaiken muun lisäksi maassa oli edelleen yli 100 000 venäläissotilasta. Tsaarin kukistuttua heistä oli tullut tällainen kuriton, ketään tottelematon joukko, voisi sanoa, että eräänlainen rogue-armeija vailla selkeää komentoketjua. Venäläissotilaiden väkivaltaisuudet sitten pelottivat kaikkialla maassa, niin maaseudulla kuin kaupungeissa. Syksyn 17 vaalien jälkeen porvarillinen enemmistö eduskunnassa ei ensin meinannut suostua näihin työväenliikkeen vaatimiin silloin radikaaleihin sosiaalisiin uudistuksiin, kuten se 8 tunnin työpäivä ja kunnallislaki. Työväenliike julisti suurlakon ja esitti "Me vaadimme" -ohjelman. 8-tuntinen työpäivä, demokratia ja ruokaa nälkäisille, sosiaalisia parannuksia. Ja nämähän olisivat olleet hyviä vaatimuksia, mutta malli alkoi läikkymään yli. Yleislakko kärjisti maan poliittisen tilanteen entisestään juuri ennen itsenäistymistä. Se ei ollut pelkkä lakko. Se oli poliittinen voimannäyte, joka horjutti yhteiskuntajärjestystä ja vei maan 5 päiväksi lähes poikkeustilaan. Mutta se oli myös muuta. Työväen vallankumouksellinen keskusneuvosto ei enää pystynyt kontrolloimaan punakaartteja. Lakkoon liittyi väkivaltaisuuksia ja jopa kuolonuhreja eri puolilla maata, ja työväenkaartit suorittivat satoja laittomia kotietsintöjä ja vangitsivat Helsingissä jopa satoja porvarillisia henkilöitä, joita sitten pidettiin vankeina muun muassa Säätytalolla. Viimeistään marraskuun yleislakko sitten hajotti yhteisen järjestyksen valvonnan. Lakko pakotti hyväksymään uudistuksia, mutta se oli sitten liian vähän ja liian myöhään. Marraskuun lakon aikana väkivalta tuli näkyväksi erityisesti punakaartien toiminnassa, mutta tämä vastakkainasettelu ja aseellinen varautuminen oli käynnissä jo molemmin puolin. Valkoiset alkoi nimittäin varautua ja harjoitella salaa sotilaallista toimintaa jo loppukesästä 17 suojeluskuntien kanssa. Molemmat leirit valmistautuivat ratkaisemaan nämä ristiriidat voimakeinoin. Radikalisoituminen kiihtyi ja aivan valtavalla vauhdilla tässä vaiheessa syntyi 2 leiriä, jotka alkoivat valmistautua sotaan, kumpikin omista syistään. Ja samaan aikaan kun punakaartit radikalisoituivat, porvarilliset suojeluskunnat järjestäytyivät. Suojeluskunnilla oli jo aiempi sotilaallinen verkosto, joka oli varautunut hankkimaan alun perin itsenäisyyden aseellisen yhteenoton kautta, ennen kuin oli mitään tietoa siitä, että keisarikunta romahtaa. Suojeluskunnat, jääkäriliike ja valkoiset eivät siis olleet ihan sama asia, vaikka ne oli sisällissodassa samalla puolella. Tämä valkoiset on se laajempi käsite, joka kattaa sodan koko toisen osapuolen, eli siis kokonaisuus, sotajoukot, johto, hallinnollinen koneisto, tukiverkostot, poliittinen leiri, kannattajat ja niin edelleen. No, suojeluskunnat olivat valkoisten vapaaehtoisten paikallisjoukot, eli ensin tähän järjestyksen valvontaan luotu toinen puoli kansalaismilisistä ja sitten sisällissodassa taistelevat joukot.
Mutta jääkäriliike oli erillinen aiemmin syntynyt aktivistihanke, joka toi koulutettua sotilasosaamista. Eli tämä jääkäriliike oli jo vuosia ennen sisällissotaa syntynyt sotilaallinen salainen itsenäisyysliike. Se käynnistyi 1914 loppupuolella Suomen miesylioppilaiden piireissä, kun radikaalit opiskelijat valmistautuivat irrottamaan Suomen Venäjästä Saksan avulla. Eli myös nämä yhteydet Saksaan oli luotu jo ennen sisällissotaa. Suomessahan ei voinut saada tuolloin sotilaskoulutusta, joten se haettiin ulkomailta. Ja jääkäreillä olikin jotain erittäin merkittävää: koulutettu upseeristo, sotilaallinen organisaatiokokemus ja yhteydet Saksaan. Heillä oli tietenkin myös valmius käyttää tätä voimaa valtion ratkaisun välineenä. No, Venäjä oli sitten kuitenkin romahtanut nopeammin kuin aktivistit odottivat, ja Venäjästä irrottautumiseen sotilaallista voimaa ei sitten tarvittu, mutta nyt kuitenkin se koulutus ja valmistautuminen oli erittäin tärkeä etu. Nimittäin suojeluskunniltakin puuttui aluksi koulutettu johto. Jääkärit tarjosi johdon, koulutuksen ja sotilaallisen rungon. Mä mietin, että kuinkahan paljon tämä on psykologisesti vaikuttanut, että ollaan jo ikään kuin lähdössä sinne sotaan. Sitä lietsomista ja semmoista sotainnostusta on täytynyt olla jo olemassa, koska sen rajan ylittäminen on kuitenkin aika iso paikka. Mutta jos olisi keskitytty rakentamaan tasa-arvoisempaa Suomea ja puututtu niin kuin nälkään ja epätasa-arvoon yhtä suurella tarmolla, niin no, sitä me nyt ei saada koskaan tietää. Suomessa oli nyt siis työttömyyttä, köyhyyttä, ruokapulaa, nälkä, mielenosoituksia, epävakaisuutta, lakkoa ja mellakointia ja aivan suunnatonta epätasa-arvoa. Eli siis kaikki osapuolet tässä vaiheessa pelkäsivät ja punaiset pelkäsivät nälkää ja ettei sosiaaliset uudistukset tapahdu. Porvarit pelkäsivät venäläissotilaista ja punaista vallankumousta. Molemmilla oli aseet ja molemmat aseistautu. No, tammikuussa 18 senaatti nimitti suojeluskunnat sit hallituksen viralliseksi armeijaksi kenraali Mannerheimin johdolla. Kun sitten senaatti tukeutui suojeluskuntiin, punaiset näkivät sen merkkinä siitä, että vastapuoli valmistautuu murskaamaan heidät. Vaikka jälkikäteen on puhuttu vallankumouksesta Venäjän liittolaisena, niin punaiset kuin valkoiset halusivat kuitenkin vuonna 17 itsenäisen Suomen nimenomaan. Punaisillakin oli radikaalisiipensä, joka varmasti katsoi tiukasti itään, mutta valtaosa oli kuitenkin tavallisia työläisiä ajamassa omia oikeuksia. He eivät tavoitelleet mitään sulautumista Neuvosto-Venäjään, vaan työläisjohtoista Suomea. Samaan aikaan valkoisten puolella itsenäisyys oli se tärkeä tavoite, vaikka se myöhemmin sai vähän erikoisia piirteitä, kuten suunnitelmat saksalaisesta kuninkaasta. Nykylähtökohdista punaisten kannalta sota tuntuu mun mielestä aika uhkarohkealta, mutta tammikuussa 1918 lopputulos ei ollut ollenkaan niin selvä. Silloin punaisilla oli itse asiassa syytäkin optimismiin. He hallitsivat Etelä-Suomea, missä oli suurin osa väestöstä, teollisuudesta ja rautateistä. He uskoivat, että venäläiset sotilaat, joita oli vielä maassa, auttaisivat heitä ehkäpä ratkaisevasti. He eivät tienneet, että valkoiset saisivat kotiin 2 000 ammattisotilaista kohtapuoliin, eli nämä suomalaiset jääkärit Saksasta, ja pääsy venäläisiin asevarastoihin. Et ehkä he usko nopeaan voittoon, tai no ainakin he sitten usko siihen, että nyt oli viimeinen hetki toimia ennen kuin heidät lakkautettaisiin kokonaan. Joka tapauksessa pitkään jatkuneet nälkä, hätä, epäluulo ja epätoivo johtivat lopulta siihen, mistä ei ollut enää paluuta. 26. päivä 1918 syttyi punainen lyhty Helsingin työväen talon torniin. Tammikuun 27. ja 28. päivän välisenä yönä tilanne räjähti. Punaiset käynnistivät vallanoton etelässä ja samaan aikaan valkoiset aloittivat Pohjanmaalla venäläisten varuskuntien aseista riisunnan. Suomi oli ajautunut sisällissotaan.